Vitjal tässä saarnateitnaisessa. Eli siis mulla on tällaiset muillakan dikkaatteko. Mulla on niinku tosiaan tässä muumii. Mut joo, mä teen tänään tän mun kotirepun esittelyvideon. Ja siis mä teen sen näin, koska kun mulla on syy, minkä takia mä en ole tehnyt tänne YouTubeen mitään videoita. Se on se, että mulla on vähän tällainen nustila vähissä. Ja mulla on itse asiassa ollut kuvattuna aika paljon valmiita videoita. Mä oon poistanut ne jo, koska mä katsoin ne vasta eilen ja ne meni ihan pilalle kaikki. Joten nyt siis mulla ei ollut oikein mitään tilaa kuvata näitä videoita. Ja ei ole itse asiassa aikaa, koska me ollaan muuttamassa ja ei kauas 200 metrin päähän pois meidän talosta. Eli mun kaveri tai mikään koulujuttu ei ollenkaan vaihdu ja niin. Siis mä aloitan tästä ja siis anteeksi vielä siitä, että ei tullut videoita. Muutenkin lataaminen on oikeastaan aika tylsää, koska niissä aina kestää, mutta tää video on kestänyt niin paljon, että lähdetään videoon. Eli mulla on tällaiset tässä. Mä en näytä näitä. Sitten mulla on tässä sellaiset verkkosivutaskut ja täältä löytyy mun käsirasva. Sitten mennään pikkutaskuun, jossa on mun kaikki jutut. No ei ihan kaikki, mutta kaikki sellaiset. Eli se näyttää tälle. Eli mulla on tässä tällainen harja. Mulla on oikeastaan tällainen takkuharja. Mulla on tällainen harja. Pinni, sanakoevihko, deodorantti, kirjastokortti, ponnari, vähän rahaa, jos on pakko käydä jossain ja sitten tällaisia jotain lappuja ja oliko tää vielä muuta? Tuossa on lisää rahaa ja. Nyt mennään ison taskuun. Ottakaa mä isosta taskusta löytyy mun matikan kirja ja mulla on mukaan otettu Livia Wagner ulkohousut, tällainen kaulajuttu varoilta, avaimet ja penaali. Mulla on tällainen Vincellin